kuullut, mitä mä just sanoin? Tänne ne kompiaiset. Tiedätkö mitä tapahtuu, kun mä ammun sua tällä tää? Sä kastut. Tiedätkö mistä tapahtuu? Sä pelkäät. Sit sä kastut täältä. Ei se näytä tajuavaa. No. Siihen ei tee mikään. Kästä vaivaa. Se on ihan hullu. Mua pelottaa. Mulla loppu veet. Niin mullakin. Mitä mä teen? En mä tiedä. Lähtä menee. Joo. Lopeta se märiseminen.